ei tarvitse arvuutella sen enempää yhtään mitään. Kahdeksan Hermoselle ajaksi 218 kilometriä tunnissa. Yhdeksän yksi kaksi seitsemän Sauli Hiturille 968. Hermon ympäri tulee radalle yksin pitkään. Maalissa noin 8.9.48. Pieni parannus edelliseen. Keskelinen 12.9.4. 193. Kahdeksan, kuusi, yksi, kahdeksan, 252 kilometriä tunnissa sillä lailla. Tulihan se. Jarmo Nyberille 8875, Sauli Hiturille 912. Toivottu tällä kierroksella heille. Heille voi kuin. Noin 9.94. Nyt on tehty vaihtoehto, että tämä reaktio jo menee maaliin. Noin 8.6.4.3. Ei parannusta, vaikka hyvin lähelle tuolta 8.6. Kolme seitsemän, 198 kilometriä tunnissa.